Photoshopin perusteet jatkuu. Tässä tutustutaan kloonaavaan leimasimeen. Ensiksi pitää painaa Alt ja klikkaamalla valita lähde. Ja se lähtee sitten kopioimaan siitä pisteestä alkaen. Sitten mennään johonkin toiseen kohtaan. Ja aloitetaan piirtäminen. Tässä kun tämä on tasattu, niin tuo pysyy samalla etäisyydellä siitä lähteestä. Riippumatta siitä, että kuinka monta kertaa sä oot klikannut, kun taas jos se ei ole tasattu, niin se palaa aina siihen alkuperäiseen lähteeseen joka kerran, kun sä aloitat piirtämisen. Niin jos sä haluat jatkaa piirtämistä yhtenäisesti useammalla klikkauksella, niin sitten sun pitää asettaa, että tasattu. Ja sitten historiasiveltimellä voi poistaa, jos on piirtänyt vahingossa jotain sellaista, mitä ei halua pitää, ja jos kumittaminen ei tule laatuun. Seuraavaksi tutustutaan kuvioleimasimeen, mikä on toinen leimasimen muoto. Se kuvioleimasin on tavallaan niin kuin sivellin, mutta siinä käytetään kuviota värin sijaan. Photoshopissa on aika vähän valmiita kuvioita, joten kannattaa ladata netistä tai tehdä omia. Kuvion väriä ei voi muuttaa, vaan se on aina se värinen, mitä se oli siinä alkuperäisessä tiedostossa. Jos sen värin haluaa muuttaa myöhemmin, niin se pitää muuttaa sitten niin käyttämällä esimerkiksi Layer Stylesia. Nyt tässä kun ei ole valittuna tasattu, niin joka kerta kun klikkaa, niin se aloittaa sen kuvion eri kohdasta. Jos haluaa, että kuvio alkaa samasta kohdasta, niin että se on yhtenäinen, niin silloin pitää valita tasattu. Sitten Photoshopissa voi tehdä myös omia kuvioita. Eli valitaan muokkaa ja sieltä luo uusi kuvio. Annetaan kuviolle nimi. Ja sitten se ilmestyy sinne valikkoon, niin että sitä voi käyttää missä tahansa tiedostossa. Nyt kun ei ole valittuna tasattu, niin se jatkaa sitä vähän eri kohdasta. Ja tällä ei voi tehdä yhtenäistä kuviota. Silloin kun on valittuna tasattu, niin se kuvio lähtee tuolta yläkulmasta ja jatkuu samanlaisena koko dokumentin alueella. Tässä myös sitten huomaa, että ei kannattaisi tehdä tällaisia kokeiluja sellaiselle tasolle, jossa on ennestään jotain, mitä haluaa pitää, koska tuo kloonavaleimasin pystyy ottamaan lähtee myös alemmalta tasolta, niin ei ole mitään syytä, minkä takia sitä ei voisi piirtää uudelle tasolle. Tässä tilanteessa olisi parasta käyttää historiasiveellintä kumittamiseen, mutta jos ei ole ihan tarkkaa tietoa siitä, että kuinka kauas historiassa pitää mennä, että ei kumita myös tuota C-kirjainta tuosta, niin sitten ei jää muuta vaihtoehtoa kuin kumittaa manuaalisesti ja se on
aikaa vievää ja hankalaa. Seuraavaksi katsotaan, että miten voi piirtää taakse käyttämättä eri tasoa. Eli kumitetaan reikä. Ja sitten kun on valittuna, että piirrät taakse, niin silloin se käyttäytyy niin kuin maalipintaisi alemmalla tasolla, eikä se vaikuta millään tavalla tuohon tason nykyiseen sisältöön. Täällä voi saada maalatessa ihan kivan näköisiä efektejä.